Tervetuloa. Tätä on Ville Jalasto, HJK:n kapteeni siinä ensin standille. Ja miten kapteeni näki tänään? Millainen klubi tänään oli kentällä? Ei varmaan ihan parhaimmillaan ollut tänään. Tähän näyttiin väsyneettömiä tuolla tänään. Pidettiin olta, että se oli tärkein tänään yhdessä siinä. Niin mikä tuo, kun sanoit, että näyttiin väsyneettä, mitä analysoisit sitä, miksi väsyneettä? Teillä oli paljon kokoonpanon muutoksia, 7 edelliseen peliin, muun muassa sinä olit silloin lepäämässä, miten joukkue oli väsyneettä? Niin, se on todella. Se oli pari pelaajia pelas oma päivä sitten ja tässä oli paljon pelejä, mitkä on ollut hirveästi mukaan, että on sitten aikamoinen shokki pelaa 90 minuuttia yhtäkkiä. Se näkyy mun mielestä vähän tänään, että ei oltu ihan parhaalla linjalla. Niin nollapeli tosiaan, tämä on teidän kauden 3. nollapeli. Miten näet, missä teillä niiden kaikki sitten hyökkääminen, syötöt? Niin, oli ehkä vähän hidasta, että meidän peli oli vähän hidasta, me saatiin harjoitettua sitä kupsi puolustusmuuriin. Siitä varmaan suuri ongelma oli. Kuitenkin puolustitte hyvin kupsin kulmat, ne on ollut todella paljon tänä vuonna ja siinä teillä oli onnistuminen syöty. Joo, se oli ihan tiedossa, että kun se on hyvä, erikoisesti paljon isoja pelaajia, mutta siinä oltiin hereillä ja poistettiin oikein hyvin siinä monella tuntella sitten. Miten tuo keskiviikon HIFK-peli näkyy, kun se teidän ottiin sitten? Oliko nyt vähän sitten onnistunut? Ei ihan täysin jaloja mukaan. Näetkö siinä syytä mitään? Vaikea sanoa. Kai se on eri juttu tulla tuollaisesta arvista yksilöstä katsoa ja tulla tänne vieraspeliin. Ei ihan sama kuin nämä, niin se motivoiminen on vähän hankalampaa jotenkin, mutta ei se saisi näkyä ainakaan. Niin tänään kuitenkin kauden ennätys täällä 4400 yli yleisö. Tänne meille on hyvä katsoja. Miten tästä klubia nyt eteenpäin sitten? Nyt on pieni tauko ja sitten jatketaan ensi viikolla. Tässä muuta kuin voittaa hakemaan. Ei, onko sitten kysymyksiä mielestä tätä? Ellei, kiitos Ville, hyvää kesän jatkoa sulle. Ja Mika Lehto sinulle aloittaa vähän samalla kysymyksellä. Mitenkä vanhaa näit tänään? Minkälainen klubi oli tänään kentällä? Molemmilla joukkueilla silloin on tullut muutamia hyviä paikkoja ja meillä ehkä se pelin paras paikka, missä päästiin yksin läpi keskeltä ja siitä kun olisi tehty maali, olisin tosi iloinen ja sanoisin, että lähestulkoon 10 peli tähän paikkaan, tähän hetkeen. Mutta kun se jäi puuttumaan, niin ihan kiitettävää silloin ei voi antaa. Erikoistilanteesta, kun se on nyt voittanut niin kuin ties kuinka monta peliä ja tehnyt ja puolustettiin ne erittäin hyvin, siitä iso kiitos pelaajille, jotka oli kentällä kaikille. Ja muutenkin siitä on aikaa, kun ollaan pidetty nolla omassa päässä useita pelejä, kuukausi ainakin. Niin, teillä on 6 peliä, mennä vastustaja tehdä yhden maalin, 6 peliä. Joo, juuri näin. Et siitä pitää olla tyytyväinen, koska se antaa aina mahdollisuuden tietysti, tai helpompi voittaa pelejä, kun pitää omassa päässä nolla. Miten tuo kokoonpanon muutokset aika reippaalla kädellä, ei ihan heti noin paljon muutoksia tullut. Miten sä näet sen vaikutuksen tuohon teidän pelaamiseen? Joo, totta kai siellä oli virkeämpiä, freshempiä pelaajia kentällä, mutta totta kai kun tekee paljon muutoksia, niin se aina näkyy yhteistyö. Niin kun, yhteistyö ei silloin ole ihan niin hyvää, kun he eivät ole taas pelanneet keskenään just vähän aikaa. Ja sitten oli tämmöisiä, voisiko sanoa, vähän ensikertalaisia pelissä. Richard Katse, joka on pelannut niin ihan pelin loppu ja ensimmäistä kertaa nyt pelaa avauksessa ties koska ja on ollut myös ensimmäinen peli pitkän loukkaantumisen jälkeen, niin täällä oli vähän tällaisia ensikertalaisia mukana. Joo, miksi teet näin paljon muutoksia? Meillä on hyvä kilpailu pelipaikoista. Tänään oli varmasti aloituksessa monta sellaista pelaajaa, jotka janoaa pelata nyt kaikkia pelejä ja se oli muutamia mun mielestä onnistujia. Toisaalta kun on pelaajia käytössä, niin niitä pitää käyttää ja minimoida vähän loukkaantumisriskiä. Meillä on aika hyvä tilanne, ei oikeastaan ketään suurin piirtein loukkaantuneena tällä hetkellä. Tämmöinen järkevä kierrättäminen näissä paikoissa, kun pelien välissä on tämä 2 päivää, niin se on järkevää. Kupsillahan oli siinä se 3 päivää, joka antaa pienen
pienen niin kuin edun siihen palautumisprosessiin. Kaksi päivää on aina semmoinen, että silloin ihan tieteellisesti todistettuna, että palautuminen ei ole täydellistä ja tähän hetkeen niin tämmöinen ratkaisu. Ja totta kai sitä aina miettii ennen ja jälkeen tällaisen ratkaisun, onko mennyt oikein tai väärin, mutta piste täältä ei mun mielestä ollut mikään huono sana. Kiitos, annetaan sitten Rapaalle mikkiä. Mitenkä Rapaa 580 minuuttia nolla omissa? Siihen ainakin voi olla tyytyväinen tänään. Joo, me ollaan jatkettu nyt tuolla samalla sapuunnalla, pystytään puolustamaan suht tiivisti ja paikallinen vastustaja pääsee tosi vähän. Totta kai Odu pääsi irti siitä, että pääsi lipsautta sitä keskeltä läpi, mutta aika harvoissa on ollut ne paikat kyllä niin kuin meitä vasta viime aikoina. Tämä oli selkeästi yhden maalin matsi ja harmi, ettei Salami saanut sitten ekan puolella läpi ja jostain. Ja sitten Imillä oli totta kai hyvä paikka tähän loppuun, mutta et ei ole helppo HJK:takaan vastaan luoda paikkoja. Niillä on hyvä joukko ja niin niillä oli lähtöasetelma tähän peliin oli varmaan niin, että vastustaja päätti niin, että laittaa tuoreita jalkoja tähän otteluruuhkaan loppuun. Laittaa tuoreen jalkoja ja lähti sitä kautta pelaamaan tätä peliä, paljon vaihtoja ja me sitten taas mentiin niin päin, että otetaan voittava jengi ja pidettiin ihan sama kokoonpano, mikä oli Marjaaminassa ja Seinäjoke vasta viime matsissa täällä. Mutta eipä me siitä selvyyttä saatu, kun meillä oli parempi ratkaisu 0-0 mentiin. Niin miten sitten tässä pikku taulu, mutta mennäänkö täällä samalla kokoonpanolla nyt sitten eteenpäin? Puolitoista viikkoa se on nyt oma ottelutauko, nyt treenataan ja haetaan happeja, vähän nuollaan haavoja ja kolhuja, pistetään hii kuntoon ja ei tästä nyt osattiin, niin puolitoista viikkoa matsin, ei yhtään tietoa millä mennä. Olisiko tuossa lopussa voinut sitten vielä tuoreimpia jalkoja laittaa kentälle, kenties missä aikaisemmin tai? No, mun mielestä aika ajoista, että kun siinä on kuitenkin sit on pelattu tai otteluruuhkan loppua, niin me tehtiin kuitenkin kaksi vaihtoa aika ajoissa. Ja sitten jos sä teet sen kolmen vaihtoa, siinä puoli tuntia peli 0-0, sitten sun tulee loukkaantuminen kyllä se kusessa lopussa. Vielä noista erikoistilanteista. Miten kommentoit kulmia tänään vapaareita? Olisiko niin se pientä viilaamista vai miten näet itse? No mun mielestä me ollaan niitä hoideltu hyvin ja nyt annetaan kunniakko HJK sitten puolustaneet hyvin. Ei nyt ihan helppo joka matsissa erikoistilanteesta tehdä. Et se on kummin nyt aina ehti niin palloihin taakse ja no pienistäkin. Niin, molemmilla muuten tappiot on toukokuun onnittelut molemmille hyvästä jaksosta. Onko kysymyksiä leikistä? Kiitos ja tavataan sitten muutaman viikon päästä. Sitten pelataan aika kovaa.